Katsotaas nytten. Hämmentävää, koska tällä hetkellä... Hei, menes nyt. Menes nyt. Ei, ei, come on! Mikä juttu? Miten tää on näin vaikeeta? Noin. Pääseekö mä nyt tästä alas? En mä pääse tästä alas enää. What? Jammorista vaan, se on Slinko Taksmartin parissa. Niin me ollaan takaisin tälleen taas pelaamassa Let's Playtä. Ja saatiin Enderman farmi tosiaan viime kerralla rakennettu. Ja mä ajattelin, nyt olisi aika sitten vähän parannella ja koristella tätä meidän niin sanottua tukikohtaa. Nimittäin, niin kuin varmaan joku huomaa, tohon on spawnannut muutamia Endermaneja tohon noin mun viereen jostain syystä. Ja noin nyt huutaa tuolla hirveästi, lyödäs niitä kertaalleen. Saadaan ihan sairaasti expaa nykyään tästä systeemistä. Ja tosiaan se, mitä varten noin aina välillä alkaa kuolemaan itsestään, on se ihme juttu, että niitä ei voi tulla tiettyä määrää stackia niinku enempää noita tyyppejä. Mä en tiedä, musta tuntuu, että mulla on näitä enderpearlia ihan liikaa. Kertokaa, mitä mun pitäisi tehdä niiden kanssa. Mä ajattelin tänään tosiaan, että me tehtäisiin tänään sellainen juttu, että noi endermanit ei voi enää spawnaa ees tähän näin. Mä en tiedä, onks noi kaikki... vitsi, mä en uskalla mennä muuten tonne päin. Mä en tiedä, onks nää kaikki sellaisia, mitkä on kuitenkin tuolta ylhäältä tippunut. Että ne on sit vaan teleportannut tyyliin tohon noin. Näin mä ainakin olettaisin. Mutta jos toi nyt tulisi tänne näin vielä, niin me voitaisiin sen kanssa tapella. Ja sen jälkeen alkaa tekemään meille noita juttuja. Kiitos, mahtavaa näin. Ja sitten vielä kertaalleen noin. Okei, sä oot ainakin joku, ketä selkeästi jostain muualta tullut, koska suhun tarvii lyödä monta kertaa. Mutta mä ajattelin, mä tekisin sillä tavalla, että mä loisin tähän näin niinku sellaisen systeemin, että tähän tulisi vettä tyyliin päälle, joka tarkoittaisi, että mä tarvisin itselleni nyt tässä kohtaa sellaisen jutun kuin materiaaleja. Ja mulla ei ole yhtään materiaaleja, mitä mä tarvisin. Mä tarvisin kiveä nimittäin aika paljon, joten mä ajattelin, mä voisin käydä nopeasti lentäen kotona hakemassa sellaisia mahdollisesti. Joo, mä luulen, että se voisi olla ihan hyvä idea. Mä voisin jättää tänne nyt tosiaan ämpärin ainakin. Siinä sellainen juttu, mitä me tehtäis. Haettais nytten ihan sairaasti itellemme materiaaleja lisää. Joo, tehdään sillä tavalla. Eli nyt me lähdetään näin lentoon. Oho, en lähtenytkään. Uudestaan, uusi yritys. Noin, lähdetään lentoon. Käydään nopeasti kotona. Käydään hakemaan sieltä tosiaan cobblestonea. Sitten kun me ollaan haettu sitä, niin sen jälkeen voidaan sitten rakentaa toi meidän systeemi. Mulla on siihen aika hyvä idea ainakin. Toivotaan, että se onnistuu silleen, mitä mä ajattelin. En oo täysin varma vielä, tuleeko siitä just sellainen, mitä on miettinyt. Eli tosiaan siihen tulisi se vesi ympärille. Mutta katsotaan, mitä se tulee käymään. Eli toisin sanoen, täältä otetaan vähän cobblestonea. Paitsi sitä, mulla on ihan sairaasti enderpearleja. Mistä nää enderpearlit kuuluu? Tehdään se tosta tuollainen enderpearl chesti. Musta tuntuu, että mä en tarvi todellakaan näin paljon näitä, koska niinku... Mihin näitä sit loppujen lopuksi tarvii noita enderpearleja? Jos teillä on joku hyvä pointti, että mihin tuota tarvii enderpearleja, niin kertokaa tosiaan siitä. Mutta musta tuntuu, että mä tuun käyttämään niitä enemmän vaan niinku... toi farmi on enemmän tarkoitettu leveliin, eikä enderpearleja. Perleihin, mutta otetaan tosta noin varmaan niinku, no otetaan nyt kaikki mitä meillä on, koska mieluummin liikaa kuin liian vähän, eiks niin? Joo, kuulostaa ainakin mun mielestä järkevältä. Otetaan tuolta noin muutama chesti, jos me niitä tarvitaan, ja olikaan mulla jotain muuta. Itse asiassa ämpärejä mä haluaisin tehdä lisää, mutta niitä mä voin tehdä tosiaan tästä näin vaan tällä tavalla. Olisiko noin esimerkiksi, saadaan 3 ämpäri, koska mitä enemmän mulla on ämpäriä, sitä nopeammin mä saan vettä laitettu sinne. Ja joo, onko tossa, mä luulen, että tossa on kaikki mitä tarvitaan, joka tarkoittaa toisaan sitten sitä, että me vaan lennetään sit sinne takaisin. Mulla on siellä enchantauspöytä, mutta löytyy sieltä kaikki mahdollinen. Voitaisiin ottaa ihan vähän ironia vielä, jos me kuitenkin halutaan tehdä sitten vielä lisää noita anvileita. Meillä ei itse asiassa ole ironi ihan hirveästi, joten se on hämmentävä. Hämmentävää, että sitä ei löydy, ja joko mulla oli äsken mielessä, mitä mä ajattelin, joku tuli shulkerboksi, mihin voisi laittaa enderpearlei vielä lisää, mutta en sitten tiedä, onko se tarpeellista, mutta otetaan toinen messi, paitsi että itse asiassa meillä on siellä kyllä, no otetaan toi nyt, meillä on siellä joku chesti, mutta ehkä parempi mieluummin liikaa kuin liian vähän, niin kuin mä tossa aikaisemminkin taisin jo mainita. Joten nytten lennetään taas, wow, tuttuun tapaan täältä näin sinne takaisin endiin. Ja sit kun ollaan siellä, niin voidaan taas jatkaa. No niin, me ollaan tässä portaalilla taas. Ja mä ajattelin, että mä voisin tosiaan ottaa tästä mukaan myös tän sulkerboksin. Se on näköjään tyhjä myös, joten otetaan se. Sit hypätään tänne endiin tosiaan. Nyt mulla on 2 sulkerboksia sitten mukana. Ja niillä varmasti pärjätään vähän paremmin. Ja itse asiassa nyt kun me ollaan tässä kohtaa, niin mä voisin tehdä nyt sen sillan saman tien tonne noin toiseen
toiselle saarelle. Ja itse asiassa taas sama juttu. Mä en tuu tarvitsemaan todennäköisesti mitään näistä, mitä mulla tällä hetkellä on päällä. Joten mä voisin heittää ne ihan turvallisuussyistä taas pois ja heittää tänne näin vähän sellaisia asioita, mitä tuskin tuu tarvitsemaan. Sulkerboksi ei saa sulkerboksin sisään, joo ei tietenkään, joten laitetaan se tuohon noin. Otetaan mukaan noin, sen jälkeen muutama tollanen ja kaikki muut käytännössä mä voisin heittää pois. Pikin mä periaatteessa tarvisin, niin se on vähän hankala juttu. Ehkä mä en tarvista, ehkä mä en misplaceaa mitään. Voidaan ottaa itsellemme nopeasti tollanen kivipikki, niin jos mä jonkun laitan vähän ohi, niin sitten mä saan kuitenkin korjattua tilannetta. Mutta kun mä en oikeastaan niin kun nyt haluaisi menettää noita tavaroita, ja tää entisseikkaileminen, voidin päällä seikkaileminen on aina vähän sellaista kyseenalaista, että onko se kiva vai ei, mutta otetaan se tosta noin. Niin nyt mä tulen tosiaan, mä menen suututtaa sen, niin rakentaa tästä niin kuin itselleni silleen, että se menee, katsotaan, 1, 2, 3 kysymysmerkki, eli onko mulla noin, niin nyt mä pystyn juoksemaan täällä alla, joo, nyt se on oikein. Niin se on se, mitä me tavoiteltiin. Ja nyt mä tuun rakentaa ton tosta noin käytännössä tonne loppuun asti. Ja sit tuohon tulee sellaiset reunat vielä varmaan. Niin sit meillä on varmaan aika hyvän näköinen tää systeemi. Ja nyt mä saan rakennettu tän sillan tästä näin, mikä oli todennäköisesti toivottavasti se vaikein osuus, jonka jälkeen tosiaan seuraava vaihe on se, että no täällä on taas näitä tyyppejä, ketä muuten suuttuu mulle taas. Voi vitsi, niin mulla ei mitään miakkaakaan, millä mä saan hakattu näitä. Miksi mä otan niitä miakkoja tänne? Opa mä tyhmä. Kuoles nyt siihen. Please, kuole. Niin nyt tosiaan kun mä pääsin tähän vaiheeseen, niin seuraava vaihe on se, että mä otan tosta noin tuota vettä. Ja sit kun mä otan tuota vettä tarpeeksi, niin ne mä tuun tosiaan asettamaan seuraavaksi tohon noin päälle. Ja toivottavasti mulla on sen jälkeen tos noin sellainen tilanne, että siinä on sellainen paikka, mihin noi ei voi enää spawnailla. Ja siinä meidän pitää luoda joku yksi sellainen muuten kyllä huone erikseen, mihin tulee sitten se kaikki enchantauspöydät ja sellaiset. Ja sellainen voitaisiin myös tehdä. Katsotaan, mä heitän noin nyt pois ihan pikaseen, niin katsotaan, mennään tästä näin nyt, mennään vähän kauemmas ihan vaan sen toi, koska tuossa on tosi järjestävä toi ääni, niin mä rakentaisin tyyliin tähän kohtaan tällä tavalla, niin siihen tulisi, onks sit 1, 2, 3, 4 jotenkin tälleen tyyliin, tarvitsee yhtään enempää, nyt siihen tulisi niinku kirjo ympärille, mä luulen, että se riittää, varmaan, laitetaan siihen vielä itseasiassa yksi rinki tällä tavalla, niin sitten ainakin siinä on tarpeeksi laitettu niitä noin, ja sitten tänne puolelle vielä tähän näin tolla tavalla. Onko se sitten, nyt se ei ole vieläkään 5x5, vaan se on niinku tosta noin ja tosta noin. Mä en tiedä, miksi mun piti tehdä tää muuten silleen, että pitää olla niinku, miksi se voi olla tässä suoraan vaan sivus kiinni, mutta älkää kysykö mitä varten tein sillä tavalla. Ja mä en voi itse asiassa laittaa noin tohon noin, koska nyt jos mä laitan tohon noin, niin sit se vesi virtaa takas alas. Joten, pitääks mun tehdä oikeesti joko kokonaan ilman reunoja, tai sitten sillä tavalla, että siellä reunat tulee tohon vielä ylemmäs. Opa vaikeeta. Kokeillaan nyt niin, että mä menen ehkä ilman reunoja. Sitten mä tipun helposti reunoilta. En mä tipu siitä. Joo. Mä luulen, että se on helpoin tapa. Eli asetetaan tohon muutamaan kohtaan sellainen, että siinä on sitten noi systeemit, wow, vesi tappaa ne kaikki. Et siinä on tollanen systeemi, jotta siitä ei tipu vettä todennäköisesti. Joo, ei siitä tipu. Ja sitten vaan rakennetaan toi todennäköisesti nyt niin, että mennään tosta noin portaat ylös. Ja katsotaan miltä se oikein näyttää, jos mä menen tonne noin. Ja itse asiassa mun pitää laittaa siis vielä sitten kattoa. Niin toi katto pitää olla sillä tavalla, että wow, täällä on tyyppejä. Toi katto pitää olla tällä tavalla, niin se on pelottavaa, että tää pitää laittaa vielä yksi täällä, ne saattaa spawnaa täällä sitä varten, koska muuten se menee tossa läpi toi juttu. Mä yritän katsoa koko ajan vaan maahan sen toi, koska muuten tässä käy oikeesti tosi heikosti ja pelottavasti, ja noin pitää niin hirveet ääntäkin, että sekään ei ole koskaan kivaa. Katsotaas nytten siihen. Sen jälkeen tosiaan, kun mä laittaisin tähän vettä, niin katsotaan, ei tapahtunut mitään, laitetaan tohon vettä, niin nyt ne kaikki kuoli taas. Mihin ne kuoli? Mihin te kuolitte? Ei, tonne menee vettä. Niin joo, voi vitsi, tää on kyllä hankala systeemi, miten tää tehdään. Otetaan nää pois ja katsotaan uudestaan. Mä haluaisin tohon laittaa juttuja, mutta kun mä voin siihenkään laittaa juttuja. Ja nyt noi tuolla ottaa hittiä kaikki, voi. Juos taas me tänne näin ja aloitetaan täältä päädystä. Mä luulen, että se on helpompi aloittaa täältä ja jatketaan sitten toi toinen puoli, kun me saadaan se niinku vähän paremman näköiseksi. Ja oikeastaan mä tajusin just, että munhan ei tarvii myöskään tehdä tästä niinku täysin täältä asti niinku näitä vesiä, mutta toisaalta se
vesi voisi olla ihan kiva silti olla aika kaukaat laitettuna. Me voitaisiin ottaa yksi tuollainen miakka, niin me saadaan hakattua noit paremmin. Ja miksei saman tien vaikka ellytrot ja noit housutkin, niin on sitten ainakin vähän turvallisempi fiilis. Toisaalta nyt meillä on niin paljon tavaraa, että me voitaisiin tehdä saman tien noin kaikki, mutta... No mennään nyt tuolla ja katsotaan. Eli siis periaatteessa mä laitan niinku tuohon vettä, sitten mun pitää laittaa seuraavaan vettä. Seuraavaa vettä, niin saanko mä otettu tosta veden pois, en tästä ainakaan, mutta siis tosta veden pois, niin tuleeko se takaisin siihen, ei tuu takaisin, mikä juttu, ei, mun pitää niinku nää kaikki viedä sitten tälleen näin yksitellen, jotta mä saan niinku nää toimimaan, koska joo, tohon ei vaan tuu takaisin vettä enää. Joten mä luulen, että järkevin on siis niin, että juostaan tonne noin nytten sittenkin ja laitetaan sinne reunoille pieni levennys, jotta me saadaan sitten sillä tavalla, että sinne meidän omaan paikkaan ei tuu vettä. Mä oon kyllä nyt vähän kujalla tämän kanssa, nimittäin mä en koskaan tehnyt tällaista. Ja tosiaan siis syy, mitä varten mä yritän nyt tehdä tätä, on se, että ne endermanit ei sitten spawnailisi joka puolelle tai teleporttailisi joka puolelle, niin se on se niinku suurin syy, mitä varten mä tällä hetkellä yritän tehdä tätä systeemiä, mutta en ainakaan vielä oikein onnistunut kyseisessä haasteessa, joten tää voi olla vähän suuri haaste mulle, mutta katsotaan miten onnistutaan. Nyt tänne alkaa kot spawnaa noita tyyppejä, niin sitä ennen pitää laittaa tänne nyt vettä. Kokeillaan nyt sillä tavalla tosiaan, että meidän pitää laittaa niinku nää kaikki ympäriltä, nois kohtaa missä on reunat siis, niin ne pitää kaikki ainakin tehdä tälleen. Ja sit kun siinä ei ole reunoja, niin sit meillä on parempi tilanne, mutta laitetaan nyt vaikka tolla tavalla tohon noin ja sitten tänne vielä muutama. Laitan tohon nopeasti tolleen. Otetaan tosta noin näin. Mä en itse asiassa tarvis kyllä itse asiassa tähän koko blokkeen, mutta siihen nyt tuli koko blokit. Niin sen jälkeen tosiaan me laitetaan käytännössä joka reunaan. Laitetaan tällä tavalla nytten, niin me saadaan ne laitettu tästä näin nopeasti kaikki tarvittavat. Eli tohon noin. Ja mä en usko, mä saan tästäkään nyt vielä. Joo, mä en saa tosta vielä lisää mitään vettä, mutta jos mä laitan tohon noin, niin mä luulen, että sit mä saan veden niinku otettu tosta kenties. Joo, sit mä saan otettu sille, tulee infinite vesi. Ja käytännössä mun pitää laittaa vaan niin, että tässä valuu joka puolella vesi, niin mä luulen, että se riittää. Toi pitää hakata pois, koska siihen selkeästi olisi spawnannut porukkaa. Ja katsotaan vielä, että täällä on paikka, mihin se voi spawnata. On tuolla. Sen jälkeen tähän näin. Noin. Niin nytten noin kohti ei ainakaan spawnaa mitään. Ja onks niinku nyt jotenkin silleen, että nyt tällä hetkellä jostain syystä tonne ei spawnaa mitään. Hetkinen, mun pitää ottaa toi kyllä pois myös. Noin. Niin katsotaas nytten. Hämmentävää, koska tällä hetkellä... Hei, menes nyt... Ei, come on! Mikä juttu? Miten tää on näin vaikeeta? Noin. Pääseekö mä nyt tästä alas? En mä pääse tästä alas enää. What? Miten mä en päästä alas tossa noin? Nyt on hämmentävää. Laitetaan tohon noin tikas. Pääseekö mä sitten? En. Okei. Okay. Mitä? Mitä ihmettä tapahtuu? Pääseekö mä sitten, jos mä otan tosta noin? Portaan alas, please! Päästäkää mut alas! Mä pääsin alas! Mitä ihmettä? Come on! Miten tästä voi, miten tää voi olla näin hankala? Ei, come on. Älä liiku nytte. Liiku, kun mä yritän ottaa tän tästä pois. Niin nyt mun on pakko päästä jo alas. Yes, okei, mun nyt tänne tulee kans vettä. Oi vitsi, tää on kyllä niinku ihan hirveetä. Okei, tohon laitetaan tollanen, tohon laitetaan tollanen. Mut mä en pääse tosta noin sit enää takaisin, joka on tosi hämmentävää. Ehkä siihen pitäisi luoda joku luukku mahdollisesti. Mä en usko, että sekään auttaa paljon. Mut miksei tästä enää tuu tyyppejä? What? Hämmentävää. Ja miksi tässä on vettä? Noi vitsit, voi vitsit, tää on nyt kyllä todella hankalaksi tehty tää systeemi. Katsotaas nytten, laitetaan hiukan tänne päin nytten, esim. Noin. Ja se on sama juttu täältä näin, laitetaan tosta noin tolla tavalla. Niin eiköhän toi oo ihan ok, niin me pärjätään tän kanssa varmaan hengissä. Laitetaan tohon noin uus tollanen, jotta toi lähtee pois. Ja sama juttu meidän pitää laittaa tonne toiselle puolelle. Ja joo. Tohon noin. Katsotaas nytten, otetaan toi pois ja toi pois. Itse asiassa ei oteta sitä vielä pois, kun laitetaan sitä ennen tohon kohtaan tollanen. Ja oi vitsit. Come on! Ei, niin mä pääsen tästä läpi enää. Juostaan täysillä, niin mä pääsen, yes. Okei, niin me laitetaan tohon noin, niin olisiko se sitten toi loppu, toi valuminen? Mikä juttu, miksi pitää valuttaa sieltä? Joka puolelta, come on! Ei tarvii valuttaa. Laitetaan sitten tohon kohtaan, ja sitten vielä, toivottavasti se auttaa, jos laitetaan
tohon kohtaan. Noin. Okei, niin nyt mä luulen, että se lopetti sen valuttamisen, mikä on hyvä juttu. Ja sen jälkeen me voidaan tehdä sillä tavalla, että me laitetaan vaan tähän näin nytten tämä systeemi noin. Ja sitten otetaan toi pojas. Niin eikä toi nyt ole tarpeeksi turvallinen systeemi. Tänne ei pitäisi tulla mitään. Mutta mä en ymmärrä, mitä varten tuonne nyt ei spawnaa mitään. Hämmentävää. Katsotaas nytten, onks meillä täällä jotain, mitä me tarvitaan? Ei oikeastaan, muuta kuin ehkä mahdollisesti, siis mä luulen, vitsi mä saikani, okei, tuleeko sieltä nyt porukkaa vai, mä luulen, että siellä puuttuu nyt se tyyppi kokonaan, niin sitä varten siellä ei spawnaa porukkaa, ja se olisi ikävä, jos silleen käy, koska sitten mun pitää se luoda jotenkin uudestaan, ja se onkin hankalampi homma, joo, siellä ne seisoo paikoillaan, käydäänkö katsomassa, mikä siellä on, homman nimi, mä en uskalla lähteä tästä lentoon, vaan... Oi vitsi mä saikani, okei, ei mitään hätää. Joo, ne on täältä hetkellä paikoilla, eli toisin sanoen jostain syystä se, syötti on kadonnut, tai jotain, mä olettaisin ainakin, että se on kadonnut, koska niitä ei kertoo täällä näin, joo, se on kadonnut. Voi vitsit, miksi tässä pitää aina käydä tälleen, kertokaa, jos teillä on jotain tietoa, wow, mitä varten se on kadonnut, niin se auttaisi mua tässä hommassa. Nimittäin musta tuntuu, että mulla on nytten tää koko systeemi vähän niin kuin pielessä just tämän takia, kun tässä on nyt kaikki systeemi tuntuu, että ei oikein mikään onnistu. Tähän päästiin takaisin, päästäänkö mä tästä nyt alas, please, päästäkää mut alas. Ei, tästä ei pääse alas. Jos mä laitan siihen vettä silleen, että siitä ei valuta, en mä saa edes otettu vettä. Hetkinen, what? Noin. Niin pääseekö mä nyt tästä alas? Nyt mä luulen, että mä pääsen tästä alas, niin se oli... Se oli varmaan se, mitä piti tehdä. Pääsenkö? Yes, pääsin. Okei. Okei, sentään jotain saatiin tehtyä. Sellainen juttu, mitä piti tosiaan tehdä, oli sitten se, että mä tekisin mun alueen, missä mä voisin sit enchanttaa. Mutta kun tääkin nyt tuntuu jotenkin vähän oudolta tehdä tähän näin, koska mulla ei ole siinä mitään aina suojaa tai sellaista, niin sit se tuntuu hassulta. Mutta katsotaas nyt, otetaan toi tuolta noin. Näin, ja sitten mennään tähän näin, laitan toi keskelle, sen jälkeen tänne tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6, tähän näin tällä tavalla, niin tää pitäisi olla ok sitten noin. Tuohon tulee vielä tollaset, niin onko sit siinä tarpeeksi, että siinä on 30 level enchantti, on joo. Eli periaatteessa mä voisin laittaa sit tuohon päälle niin kun, tällaiset, niin sit siihen ei pitäisi spawnata ainakaan ketään. Mutta musta tuntuu, että tää kyllä teleporttaa silti tyyppejä, vaikka niin siihen ei spawnais tyyppejä, niin se on vähän ikävä homma. Mutta jos mä teen sillä tavalla sitten, että mä laitan tähän näin niin kun, tällaisen kerroksen, niin sit se ei ainakaan tuu tänne näin niin kun, tai tähän voi spawnata, koska tässä ei ole kolme korkeeta, kai? Eihän tässä ole kolme korkeeta, ei. Okei, mennään tolla, mä luulen, että toi on ihan ok. Sen jälkeen me voitais laittaa tähän vielä reunuksiin ihan vähän, että meillä ei sit ole niin pelottavaa siitä mennä. Ja joo! Vaikeeta, nyt meillä on tässä ne sit tyyppejä, mitkä tulee tänne, mutta meille ei tule enää niin paljon porukkaa, koska me ei saatu jostain sitä, tai jonnekin se endermite katos. Me voitais käydä nyt lisäämässä endermite, kyllä, mutta sitten sit pitää katsoa se, että miksi se katos, ja miten me saadaan sitten se takaisin, tai miten se sitten, jos se katoo uudestaan. Me tarvitaan tagi, voi vitsi, me tarvitaan niin paljon kaikkea, voi. Katsotaan, pääsinkö mä tästä lähteä lentoon, pääsen, hyvä. Pääsenkö mä uudestaan? Pääsen, en, okei, noin, ei, noin, okei, noin, mä pääsin lentoon. Mä käyn hakemassa siis sellaisia jutun, millä mä saan tägättyä taas sen tyypin, koska mulla ei oo name tagia taaskaan. Ja sitten mä käyn viemässä se sinne ja mä toivon, että se sit toimii paremmin, joten katsotaas, missä meillä on name tagi, koska se on sellainen, mitä mä nyt tarvitsen. Täällä meillä on vain yksi name tag enää. Voi vitsi, mä luulen, että me tarvitaan kohta lisää name tageja. Se olisikin ikävä homma. Mä en usko, että mä tarvitsen mitään muuta täältä, joten nyt taas lennetään sitten takaisin tuonne noin ja katsotaan kohta, että mitä siellä sitten on luvassa. No niin, nyt mulla on se nimilappu tosiaan, ja oliko jotain muuta, mitä mä tarvin nyt? Mä en usko, että mä tarvin mitään sen elikoisempaa. Mä otin noin raiteet mukaan, siis mulla on noita, siis mulla on paljon enderperlejä. Toi pitää vaan nimetä nyt, laitetaan uudestaan siihen syötti sen nimeksi, koska miksi ei, eli syötti on sen nimi. Ja olisiko sitten mulla kaikki silleen, että mä voisin lähteä lentoon, eli lähdetään tosiaan tästä näin,
toi on kyllä pelottavaa lähteä tolleen, älkää koskaan lähtekö tolleen, toi on ihan hirveetä. Ja mulla ei ole yhtään muuten torcheja, joten meidän pitää pärjätä. Noitten kanssa voi vitsi, ne suuttu mulle, ei oo todellista. Tää ei kyllä tule toimimaan tälleen, että mä menen tonne noin nytten, koska siellä on niin paljon porukkaa. Mä en oikein tiedä, miten mä pääsisin sinne silleen, että ne ei niinku olisi vihaisia mulle tai muuta, vaan niinku, koska mä en pääse niinku lentämään tohon lähelle, koska ne totona niin koko ajan suuttuu. Mä pääsis periaatteessa jotenkin tälle tolla tavalla. Huh, okei, kai toi on yksi tapa. Niin sen jälkeen voidaan kiivetä itsemme ylös, koska miksi ei. Ja eihän täällä ole ketään sun vihanen mulle, ei kai. Tää on pelottavaa. Pelottavaa. Okei, me ollaan nyt tässä näin. Joo, hyvä. Sen jälkeen päätän tohon noin. Ja sitten rakennetaan tänne taas takaisin se sama juttu, mitä meillä oli silloin. Koska se pitää olla tässä näin. Eli laitetaan tolla tavalla noin. Ja noin. Ja sitten tänne näin vielä. Tohon noin tollanen systeemi noin. Niin olisiko se siinä? Tässä on nyt täsmälleen sama systeemi. Joo. Paitsi että nytten me voitaisiin tehdä myös sillä tavalla, että kun me laitetaan tänään nytten juttuja, niin tuohon tulee tällainen näkösuoja, jotta ei tässä käy niin pahasti. Tai niin helposti, niin pahasti. Ja sitten otetaan noita. Meillä on yksi tollanen tikas. Jes, me saadaan siis toisin sanoen kiivetty pois täältä, jos tulee paha tilanne. Ja sitten, onks meillä jotain muuta vielä? Ei ainakaan tule mieleen mitään muuta, joten sit vaan heitetään, kunnes me saadaan taas yksi sellainen tyyppi hankittu, joten katsotaan, please, hanki sellainen tyyppi nytten. Voi. Kohta mun loppuu ruokakin, jos toi ei kohta synny. Mulla meni jo yksi täkki käytetty siihen, ja nyt mä yritän saada uutta tyyppiä hankittua. Mulla ei vieläkään ole tullut sitä. Mulla ei enää yksi kanapala jäljellä, joten nyt sais niinku vihdoin toimia tää systeemi. Muuten melkein huonosti. Viimeinen heitto nytten lähtee. Jos ei se onnistu, niin joo, ei voi mitään. Siis mä en saanut tota nyt hankittua ollenkaan. Mulla on niin ruoka loppu, joten mä en todellakaan uskalla nyt syödä enempää, tai tehdä tota enempää. Joten musta tuntuu, että meidän pitää sit vaan mennä alaspäin ja katsoa, onks meillä tuolla ruokaa. Musta tuntuu, että meillä ei ole tuolla ruokaa, joten se on vähän ongelma. Ongelma sitten seuraavaksi, joten voi vitsit. Tää on nyt kyllä ollut todella hämmentävä. Tää piti olla sellainen jakso, missä mä kunnostan tää koko paikan, mutta musta tuntuu, että tästä ei tuu sellaista, koska on mulla täällä vielä hiukan ruokaa, mutta silti. Mä en tiedä, miten toi ei nyt voi spawnata toi tyyppi tällä hetkellä tonne noin meidän maailmaan, joten kokeillaan nyt, lähetäs vielä kertalleen kuitenkin tästä näin. Mitäs mä pääsen tästä lähteä, en mä edes tiedä. Tästä mä pääsen ainakin lähteä helposti tonne päin. Hetkonen, lennäkö? What? Lennä? What? Miksi mä pystyn lentämään? What? Mitä ihmettä? Noin, nyt mä pääsin lentoon, okei. Okay. Mennään tänne päin nyt ja katsotaan sitten, miten tää toimiikaan taas tää mun laskeutuminen. Kun tää laskeutuminen on vähän hankalaa, ehkä mun pitäisi olla tälleen, niin mä näen vähän paremmin, että minne mä katon. Ja nyt ei saisi katsoa liikaa tonne päin. Ja ei mä tipuin, okei, okei, tää on ihan mahdotonta. Ihan mahdotonta mennä tonne noin tällä tavalla. Katsotaan, mennään tästä näin nytten. Mä en näe mitään, joten se on vähän vaikeeta. Niin mä menen tarpeeksi korkealle. Mennään tarpeeksi kauas varmaan, niin mä luulen, että se voisi olla hyvä tapa. Eli nyt me tullaan täältä näin nytten silleen rauhassa. Rauhassa. Ei vitsi, mulla ei riitä millään taaskaan niinku korkeus, mutta me voidaan tehdä sit tolla tavalla. Ja sitten rakennetaan itsemme ylöspäin. Mistä kohtaa? Tosta kohtaa, tolla tavalla varmaan. Ja sitten uudestaan sama juttu taas. Heitetään tänne näin näitä, kunnes tästä tulee toivottavasti nyt se tyyppi. No niin, vihdoin! Vitsi, tos meni varmaan niinku, ei, nyt come on, päästäänkö me täältä pois? Päästään, tos meni varmaan joku niinku, en mä edes tiiä. Koko niinku, mitä mulla oli tos noin joku 5 stackia noin totona, niin emme enderperleen. Nyt heitetään toi tohon noin takaisin. Yritetään saada toi tyyppi siihen sisälle. Otetaan tos noin, syödä nyt nopeasti toi. Nyt laita muuten sen nimeksi nyt äkkiä, se syötti. Katsotaan, tuleeko siitä nimeksi nyt, jos mä laitan noin. Nyt siinä on nimi! Viimeksi siinä ei ollut. Voisiko se olla, että se oli se juttu, mikä vaikutti tähän asiaan? En ole täysin varma, mutta kokeillaan työntää sut nyt tähän näin kärryyn. Miksi sä menet siihen kärryyn? Ootpa se hämmentävä. Kokeillaanko me sitten sitä, että mä menen tähän näin, niin meneekö se sitten siihen kärryyn? Voi! Fytsit meni. Okei, okay, hyvä. Ja sitten me halutaan käytännössä noitten näkevän se, mutta otetaanko me
mä en halus ottaa tästä muuten pois näitä, kun kohta lyö mut takas alas. Mä haluaisin sen nimittäin yksi tonne päin, mutta kun mä en tiedä onnistuuko se ihan hirveän helposti, otetaan tästä nyt pois ainakin näitä. Oi vitsit, miten mä saatettu ton pois ja sit vielä alempaa pois. Voi, joku on tehnyt tää niin vaikeesti taas, voi katsotaas, mennäs tähän näin. Selkeutetaan tosta noin pois nyt 1, 2, olisiko siinä tarpeeksi otettu pois noita. Ehkä siinä on tarpeeksi otettu pois, ei siinä kyllä oo, koska siihen pitäisi saada sitten laitettu jotain muita juttuja. Mennään me tästä nyt tähän näin, työnnetään sut pois. Pois, noin, kiitos. Otetaan tosta noin 1, 2 pois, toi on ihan riittävästi. Sen jälkeen hypätään tähän näin, laitetaan tähän näin sellainen puolikas läpi, noin. Sitten otetaan tästä näin hyppy takaisin tonne ylös, kunhan me päästäis sinne tästä kohtaa. Otetaan noin pois, noin, ja sitten oisko se siinä toivottavasti. Mä en tiedä, onko sillä ok, jos mä jätän sen tähän vähän kauemmas tän tyypin. Me voitais nimittäin tehdä niin, koska musta vähän tuntuu siltä, että noi suuttuu muuten. Ja ne saattaa myös syödä sen, kun mä en tiedä, kumpi tässä nyt oli se ongelma. Että söiks noi sen vai lähtikö se itse jotenkin karkuun tai jotain? Mä en ymmärrä. Mutta joka tapauksessa katsotaas nytten. Otetaan täältä näin pois nyt toi. Sen jälkeen meillä on siellä alla varmasti jotakin. Tohon mä voin mennä. Hui, mä pelästyin, että mä tipuin johon. Tuosta otetaan toi pois, niin se on ihan ok. Joo, kiitos, kiitos, että nyt mua sinni. Otetaan toi pois, tuolta saatais, kun me otettu pois hiukan saadaan. Mut tonnekin itse asiassa spawnaa sit tyyppi, jos me ei saada niitä pois. Joten tää onkin ongelmallinen tilanne nytten. Noi voidaan ottaa pois, ja sen jälkeen mun pitäisi ottaa toi pois, jonka jälkeen sitten alkaa tänne spawnaille tyyppejä, tai alkaa niinku jahtaa noin sitä tyyppiä. Joten katsotaan, otetaan toi pois noin. Niin nyt ne suuttu sille, joo, niin nyt ne kaikki juoksee tosta noin alas, joo, kiva juttu. Kiva juttu, ja suuri osa tippuu muuten tonne alas tolleen. Jaa, okei. Toi onkin kiva tietää, että ne tippuu tolleen alas. Tai siis ikävä tietää, että ne tippuu tolleen alas. Me voitais tehdä siinä tapauksessa sillä tavalla, että tuohon tulisi jonkunnäköisiä juttuja niinku reunoille. Mut mulla ei ole nyt yhtään läbejä, joten se onkin ongelma. Ja mulla ei ole yhtään, mitä mulla ei puuta? Puuta ei ollenkaan, joten mun pitäisi tiputtautua tonne. Käydä okeitteleni niin puuta sieltäkö? Niinkö? Voi vitsit. On tää kyllä vaikeeta. Hyvä se tohon noin nyt. Yes, okei. Ja otetaan tästä nyt kaikki turha pois tuolta myös. Onko siinä kaikki turhat vai oliko tuolla jossain vielä, tuolla vielä yksi tollanen, niin mä luulen, että sen voisi ottaa pois. Sen jälkeen toi on nyt ok paikassa, noi on kaikki ihan jees. Ja sen jälkeen mä luulen, että mä otan ton pois. Ja jos mä nyt tipun tähän näin, niin se on ihan fine, eli mä otan tästä näin nää pois. Ja sinne tiputtiin. Ja aika hirveä tilanne. Tää on tosi vaikeeta munkaan sanoa yhtään, mitä ihmettä tässä tapahtuu. Nyt saadaan taas kyllä leveleitä, mutta vaikeeta. Kertokaa te, että mitä ihmettä tossa oli tapahtunut ja mitä mun pitäisi tehdä, että mä korjaan ton ongelman. Tuleeko se ongelma toistumaan vai mitä siinä tulee käymään? Jos et nähnyt tosiaan viime jaksoa, tuossa vasemmalla löytyy linkkejä siihen liittyen. Ja ehkä mulla muuta tällä kertaa. Se on moikka.